Moikka! Hyvää ystävänpäivää kaikille. Ajattelin tässä laittaa sinne eetteriinkin tämän yhden biisin, mitä on nyt harjoitellut tässä. Tuommaiset Välähdyksiä -bändi on keikalla ensi viikon sunnuntaina Leppävirran kirkossa. Ja tämä biisi on muun muassa yksi siellä soitettavista biiseistä. Tuomas Jauhiaisen tekemä Sinulla on kaikki kohdallaan. Tässä biisissä on kyllä kaikki kohdallaan, todella kaunis biisi. Sopii hyvin tähän ystävänpäiväänkin. Tää on ihan hirmu kaunis ja Tuomas on kyllä aika velho biisin tekijä. Mielettömän hienoja biisejä. Miten olisin voinut tietää? Kumpi juna veisi sinut perille? Oisko joku voinut kertoa? Kannattaako kyytiin enää lähteä? Mutta sinulla on silmät, joilla näkee pimeää. Sinulla on sydän paikallaan. Ja sinulla on sanat, joilla ovet aukaistaan. Sinulla on sydän kohdallaan. Miten olisin voinut tietää? Kumpi juna veisi sinut perille? Oisko joku voinut kertoa? Kannattaako kyytiin enää lähteä? Mutta sinulla on silmät, joilla näkee pimeää. Sinulla on sydän paikallaan. Mutta sinulla on sanat, joilla ovet aukaistaan. Sinulla on sydän kohdallaan. Hyvää ystävänpäivää!